veroparatiisi on oikeastaan suunniteltu kaikille niille, jotka pystyvät käyttämään veroparatiisipalveluita. Eli veroparatiisipalvelut ovat asianajajat, jotka perustaa trusteja, jotka luo veroparatiisiyhtiöitä. Eli ihan internetistä etsimällä veroparatiisiyhtiö löytää aika monta palvelun tarjoajaa, jotka kohtuullisella hinnalla voivat avata veroparatiisitiliin. Ja he aina sanovat, että me perustamme veroparatiisitiliin ja se on täysin teidän omalla vastuulla, kuinka te sitä käytätte. Eli tietenkään sillä yhtiöllä luodessaan sitä tiliä, heillä ei ole vastuuta siitä tilin käyttäjästä. Ja tämä on ehkä ihan normaalikin käytäntö, mutta he kuitenkin edesauttavat tätä veroparatiisiteollisuutta, josta on kasvanut aivan valtava ala, sillä maailman suurimmat kirjanpitoyhtiöt ovat veroparatiiseissa läsnä, maailman suurimmat asianajajayhtiöillä on veroparatiisikonttoreita, eli he voivat asiakkailleen siitä, kun asiakkaat sitä pyytää, niin voivat luoda täysin globaali veroparatiisiyhtiö ryppää. Koska usein veroparatiisiyhtiöt ei tehdä ainoastaan yhtä, vaan niitä tehdään monta ketjussa. Eli on vaikka Jerseyssä pääomahallintayhtiö, jonka omistaa Caymansaarten trusti, jonka omistaa vielä brittien Neitsytsaarten joku yhtiö. Eli silloin se salaisuuden aste on niin kuin kolmen kassakaapin takana, ennen kuin sinne pääsee käsiksi. Eli ensinnäkin pitää nähdä, että nämä asianajajat ja kirjanpitäjät oikeastaan edesauttaa tämän koko veroparatiisiteollisuuden syntymistä. Ja toisaalla pitää nähdä, että sitä käyttää äveriäimmät henkilöt tässä maailmassa. Eli puhutaan semmoisista henkilöistä, joilla on yli $1,000,000 sijoitusvarallisuutta. Niin heistä ehkä kolmas osa heidän pääomastansa on veroparatiiseissa. Eli se on aika valtava summa. Eli heillä on noin 40 miljardia pääomaa ja siitä saattaa olla noin $15 miljardia veroparatiiseissa uusimpien varallisuusraporttien mukaan. Ja sitten tietenkin suuryritykset on valtavia veroparatiisien käyttäjiä. Eli jos ajattelee, että mikä on suuryritysten isoin kilpailuetu? Hehän väittävät tietenkin, että suuryritykset ovat kilpailukykyisiä, koska heillä on niin kuin suurtalouden edut. Eli he voivat tehdä suurilla volyymilla, heillä on tehokas työntekijä ja tehokas toimintaverkosto ja kehitys ja näin edespäin. Mutta oikeasti suuryritysten yksi suurimpia etuja on se, että he voivat suunnitella veronsa globaalisti. Eli sillä voidaan pienentää suurityksen veroprosenttia puoleen jopa enemmän. Eli on vuosia, jolloin tietyt suuritykset eivät maksanut ollenkaan veroja, vaikka he ovat olleet todella voitollisia. Ja tämä ei tietenkään ole pelkästään veronkierron ongelma. Myös valtiot antaa verohelpotuksia yrityksille, jotka ovat täysin laillisia. Mutta veronkierto on kuitenkin se pääongelma, myös minkä takia verohelpotuksia annetaan ihan laillisestikin. Eli se, että suuryritykset voivat tiputtaa veronsa puoleen, niin totta kai pienet ja keskisuuret yritykset on tästä kaikkein eniten kärsivät. Eli pienillä yrityksillä ei silloin ole kilpailukykyä, vaikka kilpailla suuryritysten kanssa. Veroparatiisit on oikeastaan ongelma monella eri tasolla. Eli veroparatiisit ensinnäkin ihan kansalaisten keskuudessa luo moraalisen ongelman. Eli tiedetään, että kaikkein äveriäimmät yhteiskunnassa ja monet suuryritykset eivät maksa juuri ollenkaan veroja. Niin se tavallaan luo semmoisen tunteen, että yhteiskunnan säännöt ei koske kaikkia. Että yhteiskunnassa on lakeja ja sitten on lakeja, jotka eivät koske kaikkia. Ja verolait on niitä, jotka nyt ei koske kaikkia. Eli nopeus, ylinopeudesta sakotetaan kaikkia, mutta verorikkeestä ei sakoteta läheskään kaikkia. Eli verosuunnittelun helppous on moraalinen riski meidän koko yhteiskunnalle. Se, että kaikkein äveriäimmät pankkirit voi perustaa luxemburilaisen yhtiön, jonka nimissä he tekevät konsultointitoimintaa Suomessa, omistavat asunnon, autonsa, veneensä veroparatiisiyhtiöiden kautta, eivätkä maksa melkein penniäkään Suomessa veroa, niin se on yhteiskunnan niin kuin moraalin pohjan. Sillä viedään yhteiskunnasta kokonainen moraalipohja maksaa veroja ollenkaan. Sitten toinen ongelma on, ja tämä on kaikissa maissa tietenkin, toinen ongelma on se, että veroparatiisien aiheuttamat veromenetykset ovat aivan valtavia. Eli kehitysmaissa on arvioitu, että veroparatiisit aiheuttaa ainakin 120 miljardia euroa veromenetyksiä. Ja tämä on enemmän kuin vuotuinen kehitysapu, joka menee kehitysmaihin. Eli enemmän rahaa menetetään maksamatta veroja kuin mitä kehitysapua annetaan köyhimpiin maihin. Ja jos sitä ajatellaan sillä lailla, mitä kehitysmaista lähtee pois, eli kehitysmaan kysymyksen nyt koetaan rahoittaa vuosituhannen kehitystavoitteita.
Eli ollaan ajateltu, että jos saataisiin ainakin 50 miljardia dollaria lisää kehitysapua, niin sillä ehkä voitaisiin saavuttaa vuosituhannen kehitystavoitteet. No jos samaan aikaan 120 miljoonaa euroa, siis miljardia euroa lähtee kehitysmaista pois, niin eihän siinä ole mitenkään mahdollista, että nämä kehitystavoitteet tullaan koskaan saavuttamaan. Eli veroparatiisit aiheuttaa enemmän veromenetyksiä kuin mitä kehitysapua maksetaan kehitysmaihin ja varsinkin kaikkiin köyhimpiin maihin. Ja tämä on nyt havaittu YK:n kehitysrahoituskonferenssissa, jossa puhutaan kansallisista resurssien mobilisaatiosta. Mutta edelleenkään ei ole tarpeeksi sääntöjä veroparatiisiongelman puuttumiseen. Ja kolmas ongelma on se, että se auttaa rikollisuutta, auttaa rahanpesua ja pitää yllä kaikkein kauheimpia valtion diktatuureja tässä maailmassa. Eli joka ikisellä diktaattorilla, Gaddafilla, Mubarakilla, Saddam Husseinilla on ollut veroparatiisitilejä. Ja se on aivan järjestäen heille elinehto, että he voivat pitää rahansa jossakin Sveitsissä, Jerseyssä, jossakin muualla, koska mitenkä muuten he voisivat maksaa lahjuksia aivan valtavalla siis skaalalla ja pyörittää täysin korruptoitunut ja diktatorimaista järjestelmää. Eli se pitää yllä sitä kaikkea pahaa, mitä me tässä maailmassa nähdään. Yksi esimerkki Nigerian diktaattorista Sani Abachasta 80-luvulla oli se, että hän oli 15 miljoonan dollarin pankkisiirto joka päivä keskuspankista Sveitsin tilille. Ilman, että kellot missään helisi Sveitsissä, että onko tämä nyt ihan oikein. Koska Sveitsissä ulkomainen veronkierto ja ulkomainen korruptio ei ole rikos. Eli nämä rahanpesulait, mitä meillä nykyään on, niin ne ei pure tähän valtavaan korruptioon. Ja nykyäänkin Afrikan valtioissa hyvin monissa kaikkein äveriäimmillä poliitikoilla on veroparatiisitilit. Eli tämä on aivan valtava ongelma. Huumekauppa, ihmissalakuljetus, asekauppa, kaikki kulkee veroparatiisien kautta. Eli jos Kolumbian kartelleilla on monien miljardien dollarien vuositulot, niin ei kai ne sitä nyt käteisenä kuljeta. Onhan se aivan selvää, että heidän täytyy se laittaa jonnekin tilille, ostaa käteisellä jokin asunto ja laittaa se veroparatiisin nimeen tai käyttää se jotenkin muuten rahanpesun kautta. Eli nämä kolme ongelmaa, veromenetykset, rikollisuus ja diktaattorit, nämä kaikki veroparatiiseissa kasvaa.